emme ole aloittaneet mitään, vaan yritämme vain lopettaa. Näin sanoi satuseta Putin keskiviikkona Vladivostokissa. Tähän sopisi Lammion sanat lehdolle tuntemattomassa sotilassa. Mikä röyhkeys! Ei unohdeta siis Ukrainaa. Venäjä käy nyt energiasotaa Eurooppaa vastaan ja toivotaan, että suuret maat, Italia, Saksa, Ranska, kestävät. Minä uskon, että Suomi kestää. Hallituksella on ollut tässä suhteessa hyviä lausuntoja. Mitä energiapolitiikkaan Suomessa tulee? Meidän on eduskunnassa selvitettävä muun muassa, miten on mahdollista, että Fortum ei nähnyt lainkaan, ei lainkaan, Uniperissa piilevää miljardiriskiä. Toinen selvitettävä asia, mitä tapahtui Saksan kanssa neuvoteltaessa Uniperista, miten tämä lopputulos on arvioitava Suomen kannalta, miten Suomen hallitus panosti näihin neuvotteluihin. Täällä kotisuomessa hallitus on pyrkinyt lieventämään kansalaisten ongelmia, jotka johtuvat sähkön kovasta hinnasta tuntuvalla paketilla. Alvia alennetaan 200 miljoonaa euroa ja paketin kaksi osaa yhteensä on 600 miljoonaa euroa. Yhteensä 800 miljoonaa euroa. Sen lisäksi lapsilisiä ylimääräisesti maksetaan, päivähoitomaksuja alennetaan ja sosiaalietuuksia lapsikorotuksia korotetaan. Paketti maksaa yhteensä noin miljardi euroa. Siis hallitus katsoi tarpeelliseksi ja välttämättömäksi laittaa energiakriisin taltuttamiseen noin miljardi euroa. Montako euroa se säästi jostain vähemmästä tärkeästä, kun piti laittaa miljardi täysin ylimääräistä uuteen tilanteeseen? Montako euroa se säästi jostain vähemmän tärkeästä? Ei euroakaan. Petteri Orpo on saanut paljon lunta tupaan, kun hän A-studiossa sanoi, että budjetti pitää käydä läpi kohta kohdalta ja mainitsi esimerkkinä kolme pienehköä säästökohdetta. Mikä Petterin viestissä oli muka väärin? Budjetissa on noin 450 kohtaa. Kaikista ei voida säästää. Mutta jos vaikka keskimäärin 3 miljoonaa säästettäisiin per kohta, niin se olisi 1,5 miljardia lähes. Kyllä kokoomus on esittänyt myös tuntuvia yksittäisiä säästöjä. Satoja miljoonia euroja asumistuesta, ansiosidonnaisesta työttömyysturvasta, soten tarpeettomasta hallinnosta. Mutta pakko myöntää, Petteri ei saanut viestiämme hyvin läpi tuossa A-studiossa. Täällä eduskunnassa on vaadittu aiheellisesti, minäkin olen vaatinut, oikeuslaitokselle, tuomioistuinlaitokselle lisää voimavaroja. Mutta samalla olen aina sanonut, että eikö niissä oikeusprosesseissa ole mitään, mistä voisi säästää. Niinpä vähän jatkoksi Petterin yksittäisille kohdille. Kerron nyt yhden kohteen, mistä mielestäni voisi jonkin verran säästää. Siis ei paljon, mutta jonkin verran. Tämän aamun, siis perjantai Helsingin Sanomat tiesi kertoa, että korkein hallinto-oikeus oli ottanut kantaa sellaiseen 6 vuotta sitten sattuneeseen tapaukseen, jonka nyt kerron. Kesällä 2016 poliisi pysäytti ja pyysi henkilöpapereita 2 tummaihoiselta naiselta osana ulkomaalaisvalvontaa. Asianomaiset pitivät tätä syrjintänä ja veivät asian riippumattomaan itsenäiseen toimielimeen yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakuntaan. Se antoi 2 vuoden kuluttua päätöksensä ja katsoi, että kyse oli syrjinnästä. Tätä päätöstä oli tekemässä useita juristeja. Siinä oli 12 sivua ja sen tiimoilta oli annettu puoli ja toisin useita lausuntoja. Hyvä, pääsivät riippumattomaan elimeen. Mutta sen jälkeen päätöksestä valitettiin, poliisi tietysti valitti, hallinto-oikeuteen. Ja taas hallinto-oikeuden päätöksessä
oli 17 sivua, tiukkaa juridista tekstiä. Ja sitä oli ollut käsittelemässä korkeapalkkaiset hallinto-oikeustuomarit, ja siinä oli annettu puolia toisin lausuntoja, joihin virkamiesten, juristien ja poliisien ja muiden aikaa meni. Ja kaiken sekä tämän yhdenvertaisuuslautakunnan että hallinto-oikeuden toiminnan kulut maksaa tietysti veronmaksaja. No olisiko riittänyt, että tämä asia, saako poliisi pysäyttää kaksi tummaihoista naista ja pyytää heiltä henkilöllisyyspaperit osana ulkomaalaisvalvontaa? Olisiko riittänyt, että sen olisi käsitellyt ensin tämä yhdenvertaisuuslautakunta ja sitten hallinto-oikeus? Olisiko se riittänyt? Ei riittänyt. Sen jälkeen asia meni korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Ja siellä oli vielä korkeapalkkaisempia juristeja käsittelemässä tätä asiaa. Ja taas annettiin lausuntoja suuntaan ja toiseen. Taas menee virkamiesten aikaa ja taas veronmaksajat maksavat kaiken. Ja sieltä tuli nyt päätös 9-liuskaa. Mä en ota kantaa siihen, mikä oli oikein. Kaikki nämä ratkaisut oli äänestyspäätöksiä. Mä otan kantaa siihen, että onko tämmöisestä asiasta, että oliko syrjintä kyseessä, niin onko siitä päästävä ensin lautakuntaa, sitten hallinto-oikeuteen, sitten korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Eikö kaksi riippumatonta astetta riittäisi? Tällaisia kohteita budjetissa on satoja. Erilaisia pieniä kohteita, joista aina voitaisiin vähän säästää. Kaikki tietää erilaiset kaavavalitukset ja tällaiset maankäyttöasiat, jotka seilaa edestakaisin tuolla jatkuvasti valitusten kautta. Miksi ei olla valmiita tekemään säästöjä itse prosesseihin, miksi vaan aina vaaditaan lisää rahaa? No siksi, kun se on paljon helpompaa. Moi.